korostus ja silloin se tekee vaaleisiin alueisiin värikirkkauden lisäystä tai valoisuuden lisäystä. Sitten on lisävalotus. Tämä on mielestäni vähän hassusti nimetty kerta. Tämä on dotke, eli tämä on burni, eli tämä tummentaa alueita. Ja tässä on ihan samalla lailla kuin tuossa toisessa keskisävyllä. Se tummentaa enemmän tummia alueita varjostuksella. Pelkkiä tummia periaatteessa pyrkii varjostaa ja, tai lisää, ja korostuksella kirkkaita alueita ja jättää tummat rauhaa. Sitten on pesusieni. Ai Paavo, josta eduskunnassa on kova kränä. No, ei se mitään. Tällä pystyy muistaakseni vähän periaatteessa, en nyt osaa ihan sata varmaksi sanoa mitä tää teki. En mä muista enää. Ei oo Paavoa tullut käytettyä niin paljon. Sitten on Pentool, eli tää on yksi tehokkaimmista työkaluista kaikissa ohjelmissa, missä mitään tehdään. Eli tällä tehdään näitä pätejä eli polkuja ja meitä pystyy sitten muokkaamaan. Ja tosiaan tää on sellainen työkalu, minkä opettelu kannattaa opetella hyvin kerta. Tää helpottaa monessa tilanteessa elämää. Esimerkiksi mä pystyn nyt tekemään tästä tällaisen hienon syherän pariin kohtaan. Mä pystyn tekemään tästä vektorimaskin, tai mä pystyn poistamaan tämän kynän. Määrittää mukautta tuo muoto tehdä valinnon, eli periaatteessa valitsee nyt nämä alueet. Tai tämän alueen, mikä viimeinen oli. Tai sitten mä voin täyttää osoitereitin piirtovärillä, jolloin se peittää kaiken muun alueen sillä aktiivisella värillä, mikä on. Ja piirräosareitti, tällä mä pystyn siveltimellä tai millä tahansa työkalulla periaatteessa, tai siis ei periaatteessa, vaan pystyn piirtämään linjan. Ja se tässä tapauksessa, kun mulla oli simuloi painamista, mikä tää oli, painetta, niin se tarkoittaa sitä, että se yrittää periaatteessa matkia sitä, kun piirtäisi piirtopöydällä. Ja tää paksuin kohta, se paksuus määrittyy sen mukaan, mitä täällä on arvona siveltimen alla, ja kovuus sen mukaan, mitä se on arvona täällä. Ja päättyökalun, eli tämän saa pois painamalla poistaa reitti. Täällä on muita vaihtoehtoja, mä en niihin nyt paneudu sen enempää tässä vaiheessa. Katsotaan se myöhemmin, että mitä keksitään niistä kerrottavaa. Seuraavana on tekstityökalu, ja tekstityökalu on se, mitä se sanoo, eli sillä voi kirjoittaa tekstiä. Ja tekstiä kirjoittaisi, niin tätä ei pysty suoraan kauheasti muokkailemaan, että tämä taso, jos sitä haluaa muokata, niin täällä pystyy tason tyylin alta muokkaan sitä. Ja tosiaan kun kaksoisklikkaa tätä tekstin takana tätä aluetta, niin saa tason tyylit, mistä pystyy erilaisia asetuksia laittaa ja sen mukaan elää, mutta niistäkin mä kerron sitten vähän enemmän myöhemmin. Ja sitten voidaan vaikka laittaa sumennus, mutta siinä tapauksessa, jos tähän tekstiin haluaa jotain efektejä käyttää, niin tää pitää eka tehdä rasteroiduksi tasoksi. Eli painaa hiiren oikealla tää päällä ja rasteroi teksti, jolloin se muuttuu tällaiseksi läpinäkyväksi kentäksi, mikä tarkoittaa sitä, että ainut kohta, missä on jotain juttua, on tämä tekstikohta. Toinen vaihtoehto on se, että valitaan hiiren oikealla ja täällä pitäisi olla tuolla mun älykkääksi objektiksi, jolloin se taustalla pysyy silti vielä tekstityökalun tekstinä.
ja sen jälkeen on reitin valintatyökalua. Sitten täällä on neliö, ympyrä, soikio, monikulmio, viivatyökalu mukautettu muoto. Eli nämä on vektorigrafiikkaa. Näiden koko pystyy muuttamaan, asetuksia tekee jälkikäteen. Ja se, mikä vektorigrafiikan suurin hyöty on se, että kyseistä grafiikkaa pystyy skaalaan ja supistaan ilman, että se menettää missään vaiheessa muotoonsa tai rupeaa meneen missään vaiheessa epätarkaksi, kuten tällainen kävisi normaalisti rasteroidulle kuvalle. Kun tämäkin on smart-objekti, niin tämäkin osaa tehdä tästä tekstistä smoothin, eli tämä on käytännössä myös vektorigrafiikkateksti. Sitten on PAN-työkalu, eli tämä, ja tämän PANin saa myös päälle, oli mikä tahansa työkalu päällä, kun painaa näppäimistön välilyöntinappia, niin se pystyy ottaa päälle. Ja sitten on zoom-työkalu. Täältä pystyy zoomaan 100-prosenttiseksi, sovittaa näyttöön, täyttää näyttöön. Painaa hiiren vasenta nappia pohjassa, niin se zoomaa sinne lähemmäs päin. Ja sitten kun painaa vasenta nappia pohjaa ja vetää vasemmalle päin, niin se zoomaa kauemmas. Ja tosiaan tästä saa palautettu aina oletusvärit. Kun klikkaa tätä, niin pystyy vaihtamaan toisen värin. Ja näitä pystyy vaihtelemaan helpoiten painamalla X, jolloin se vaihtaa edestakaisin tausta- ja etuväri. Ja täällä on nopea maski, miksikä se nyt sanotaan, quick mask, ja sitten on, mikäs tää oli, vakionäyttö kokonäyttö. Joo, tästä saa muutettua tän näkymä, eli kokonäyttötilas toimitaan näin, ja anteeksi, puhelin soi. Että semmosia tällä kertaa, ja eiköhän siinä nyt sitten ollut tältä osin kaikki. Et seuraavaksi kun mä jatkan tästä eteenpäin, niin mä tosiaan meen tänne muokkaa oletusasetukset yleiset ja tästä eteenpäin. Tämä kyseinen ohjelma tulee olemaan englanninkielinen. Vähän mä löydän sen ään, mistä mä valittinkin kielen. Joskus mä löysin, anteeksi, se löytyykin täältä.